Meillä on tänä vuonna 231 ilmoittautunutta, muutama ehti tulematta, että meillä on sellainen 225 ottelijaa tänään tulessa. Toisaalta me sallitaan samalla osallistumismaksulla myöskin kilpailijoiden ottaa useammassa kuin yhdessä sarjassa, niin meillä on vähän vähemmän ihan oikeita henkilöitä, mutta kun ne ottaa kahdessa sarjassa, niin menee siihen, että on 225 suurin piirtein kohtaamista. Se, että junnut saa vähän merkitystä, tämä kisa pitkillä kaavioilla, eli ranskalainen pitkillä keräilyllä, eli jokainen saa vähintään sen 2 ottelua, vaikka olisi isojakin sarjoja. Aika hyvällä meillä pyörinyt vuosikausia Etelä-Suomen alueella tämä tehotiimihomma, jossa innokkaat kilpailijat pääsee vähän ohjatumpaan harjoitteluun vastaavan tasoisten kavereiden kanssa. Ja täällä on riittävästi kilpailuita kohtuullisen lyhyillä etäisyyksillä, jotta valinnanvaraa ainakin riittää näissä kilpailuissa. Taso on mielestäni aika hyvä. Ja tatamilla 2 otteluvoitti Arttu Vauri Jukarasta ja ottelemaan seuraavaksi Aleksi Elukissa. Mene Kassu hakemaan nyt! Vedä, älä jää kiinni!